suomea monkensa. Moi kaikille! Tänne me opiskelemme suomen 100 verbia ennen nukumen menoa. Sitten myös voi kuunnella koko videon podcastina. Aloimme minglava tini maro chmaru finsa vet di vet di along the yahu chmaru nyam ayamoin kima podcast ni ne ko apin pi na thang lu yaw pong swe myu ne collection လုပ်ပြီးတော့ video လေးတစ်ပုဒ်လုပ်ပေးလိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ကျောင်းသားတွေအားလုံးအတွက်အသုံးဝင်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဆိုတော့နော်နီအားလုံးတဲ့တင်စားလိုက်စားရအောင်Hagea to apply to pick up Etsia to search Alligator to sigh Basta to get to reach Sabua to arrive Olla ajoissa to be on time Suosittela to recommend Neuvoa to advise Olla myöhässä to be late Työskennellä to work Vaikuttaa to affect to influence Erottaa to distinguish to separate Osallistua to participate Soittaa to play to call Lähteä to leave Lähettää to send messages or email Välittää to choose Ottaa to take Antaa to give Siirtää to transfer Sopia to fit to suit Sovittaa to try on to match Muistuttaa to resemble Muistaa to remember Unohtaa to forget Perehdyttää to orientate Ohjata to guide Tarkistaa to check Arvioida to evaluate Toteuttaa to implement Järjestää to arrange Luvata to promise Rakastua to fall in love Unelmoida to dream Jutella to chat Kääntää to carry Ehdottaa to suggest Siivottaa to clean Uida to swim Pelätä to afraid Pelata to play Laskea to count Heittää to throw Laittaa to put Häiritä to distract Hoitaa to take care of Varata to reserve Tilata
Tilata, to order. Avata, avata, to open. Sulkea, sulkea, to close. Korjata, korjata, to fix. Riittää, riittää, to be enough. Laulaa, laulaa, to sing. Alkaa, alkaa, to start. Loppua, loppua, to end. Leikata, leikata, to cut. Harjoitella, harjoitella, to practice. Kokeilla, kokeilla, to try out. Purra, purra, to bite. Tapahtua, tapahtua, to happen. Säädellä, säädellä, to regulate. Hallita, hallita, to control. Lukita, lukita, to lock. Mennä, mennä, to go. Tulla, tulla, to come. Pukea, pukea, to dress, to wear. Syntyä, syntyä, to be born. Pestä, pestä, to wash. Tiskata, tiskata, to wash dishes. Kävellä, kävellä, to walk. Rakastaa, rakastaa, to love. Vihata, vihata, to hate. Tykätä, tykätä, to like. Kuulla, kuulla, to hear. Konnella, konnella, to listen. Odottaa, odottaa, to wait. Muistaa, muistaa, to remember. Unohtaa, unohtaa, to forget. Ajatella, ajatella, to think. Osata, osata, to can or be able to. Kysyä, kysyä, to ask. Vastata, vastata, to answer. Pyytää, pyytää, to request. Sanoa, sanoa, to say. Kertoa, kertoa, to tell. Myydä, myydä, to sell. Ostaa, ostaa, to buy. Hengittää, hengittää, to breathe. Kirjoittaa, kirjoittaa, to write. Piirtää, piirtää, to draw. Itkeä, itkeä, to cry. Nauraa, nauraa, to laugh. Hymyillä, hymyillä, to smile. Maalata, maalata, to paint. Käydä, käydä, to visit. Tutustua, tutustua, to get to know. Tavata, tavata, to meet. Työntää, työntää, to push. Vetää, vetää, to pull. Voittaa, voittaa, to win. အခုလို finish focus ဒီအများကြီးကိုလေ့လာနိုင်ဖို့အတွက် fluent finish ကနေဖွင့်လှစ်ထားတဲ့အတန်းတွေကိုစိတ်ဝင်စားလို့ကြိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ page မှာလာပြီးတော့လာရောက်ဆောင်စမ်းလို့ရပါတယ်ရှင်။ Kiitos videon katsomista ja nähdään ensi videolla. Moi moi!